Mä taisin sulkea ton DOS-boksin. Laitetaan DOS-boksi käyntiin uudelleen. Nyt se on taas väärässä ikkunassa noin. Ja tota, katsotaas joulu. Pitäisikö tässä vaiheessa syödä myös vähän jouluherkkuja, kun tuota niin oli tuossa. Tuossa oli kaikkia herkkuja, siinä oli tota edellisessä pelissä Jazz Jackrabbitissa oli tommonen karkkimaailma, niin mulla on täällä joulutorttu ja mä voin ottaa yhden joulutortun. Ja voidaan sitten katsoa, että joulupukki tulee Santas XM. Joku joulupukki aiheinen peli. Ei seitan, vaan Santa. Vähän kuivahtanut torttu, mutta hyvä kyllä. Eilen oli ihan tuoreita, tosi sellaisia meheviä. Vaikka onkin kaupasta ostettuja. Joulupukin jouluseikkailu. Sound Blaster. Niin. Copyright 93, Zeppelin Games. Vähän nopeasti menee. Santa Claus, Jollu jotain, Nobby the Penguin ja Alka-Seltzer, eli tämmönen närästyslääkikin oli siellä yhtenä hahmona. Närästyslääke tietysti kuuluu jouluun, kun on syöty niin paljon jouluherkkuja, niin sitten tarvii närästyslääkettä sen jälkeen. Ja joku ihme musiikkikin siellä soi taustalla. Ei tainnut olla mikään tunnettu joululaulu, kyllä. En tiedä mikä. Ihan tätä peliä varten vissiin sävelletty. Okei, no katsotaan mitä tässä tapahtuu. Okei, me ollaan joulupukkia. Voi ei, ylöspäin on hyppy. Ylöspäin on hyppy ja välilyönti heittää tollasen lumipallon. Ja tää tuntuu olevan joku, joo, joulupukki on taikaolento, tai me ollaan eri planeetalla, koska painovoima tuntuu olevan hyvinkin matala. Ja mitä helvettiä, nyt se joulupukki meni kumoa heti. Ja nyt siellä soi ihan tommonen tutumpi joululaulu taustalla. La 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 la. Mikäs biisi tää nyt on? Ihan tuolla on noita närästyslääkkeitä. Jos heittää närästyslääkettä lumipallolla, niin se jäätyy tolleen hetkeksi näköjään, mutta sit se lähtee taas liikkeelle. En mä kerännyt tähän mukaan, mutta toi oli ilmeisesti tappava toi joku niinku, onks toi niinku hajuvesipullo tai joku. En tiiä. Tuolla on kuu, erikoisen näköinen kuu myös jäätyneenä tuolla. Mikä toi on niinku helikopteri? Puoliksi joku paistettu kana tai paistettu kalkkuna, mitä syödään jouluna. No niin, ja tästä kuolee sit heti, kun koskettaa hajuvesipulloa. Erikoista.
No, onkohan tässä elämät? Santas, joo, 0. Kohtuullisen brutaali peli, kun toi niinku yksi kosketus ja saman tien kuolema. No niin, ja siitäkin se joulupukki liukastu katolta ja kuoli. Aika kohtuullisen julma lopetus joululle. Katolla oli liikaa lunta, joulupukki liukastui ja nelas. Ja vielä putosi tuollaisiin piikkeihin tuolla niinku, että aika ikävä lopetus. No niin taas. Joulu on peruttu, game over. Joulupukki tipahti tuollaisiin hirveisiin piikkeihin ja kuoli sinne. Lävistettynä. Pitääks nyt kokeilla vielä uudemman kerran? Ei päästy edes ykkösleveliin läpi. Jos vaan yrittää vältellä kaikkea, niin olisiko se parempi strategia? Tässä se sentään onneksi pysyy ton päällä, paitsi että sit jos sä missaat sen, niin sit se on huono juttu. Ja taas lävistyminen. Noniin. Ohuhu. Se ei oo niin helppoa täällä niinku savupiippujen päällä liukastelu talvella. No niin, ja taas vesi, hajuvesipullon teki kuoliaaksi. Mihin sitten tää loppu tää pelikenttä? Oho, täällä on jättilahja. No. En ylety tonne. On jotain lentäviä juttuja ja... ja jotain, mutta... Miten tosta itki olisi pitänyt mennä niinku, häh? Mihin tässä voi mennä enää? Tämä pelikenttä ei jatku tähän suuntaan. Gifts 11. Älä sano, että noin kaikki giftsit pitää kerätä tässä. Se muuten voi olla niin, että noin kaikki lahjat olisi pitänyt kerätä ja sit olisi vasta päässyt tässä niinku eteenpäin. Voi ei. Voi ei. Aha. Sä voi kiivetä näitä pitkin. Eli sit se tarkoittaa, että meidän pitäisi lähteä takaisinpäin niinku. Voi ei. Voi ei, mikä joulupukin kommellus. Joulupukin joulukommellus. Mikä tämän pelin nimi oli? Tuolla on yksi lahja. Tuollakin on yksi lahja. Näköjään hajuvesipullo on joulupukin vihollinen. Tai nämä on niin kaikki varmaan niin joululahjoja, jotka on jotenkin ryöstäytyneet käsistä. Että kyllähän niin jouluna annetaan hajuvettä esimerkiksi lahjaksi ja tolleen noin. Mutta jostain syystä nämä on nyt saaneet oman älykkyyttensä nämä, osa näistä joululahjoista. Ja vihamielisyyden lisäksi joulupukkia kohtaan jostain syystä, että se on tietysti erikoisin juttu tässä. Ja ehkä toi närästyslääke on kanssa aika jännä, että
Että se niinku vähän närästyslääke vastustaa joulupukkia jostain syystä. Ja vartioi tuolla vielä joululahja ja tappoi joulupukin. Niin kuin. Joulupukki sai yliannostuksen närästyslääkettä ilmeisesti tai jotain. No niin, ja nyt se törmää tuohon. Onneksi siellä joku suojakenttä. Ai. Nyt se suoja ei ole enää siinä. Tässä pitää olla joku pingviini myös. Sitä ei ole vielä edes nähty. Se vasta tulisi varmaan vasta seuraavassa kentästä tai jotain, mutta... Musta tuntuu, että me ei päästä niin pitkälle tässä pelissä, koska nythän me ei päästä tonne takaisin enää. Mitä hittoa? Miten tonne ylös pääsee enää? Mitä tuo? Ei, no nyt se kuoli taas tohon hajuvesipulloon. Okei, kolmas kerta toden sanoo, sit joulupukki saa hoitaa itse hommansa. Tässä nyt joo, eli tuossa on gifts 16 ja se määrä vähenee, eli meidän pitää kerätä jokainen näistä lahjoista. Yhtäkään ei saa jättää keräämättä, eli sit jos me missataan yksi, niin sit tää homma ei toimi. Niin, ja eka kuolema heti sieltä. Joulupukki on nyt pahassa pullassa. Täällä yläilmoissakin on näitä lahjoja, mitä ei olisi saanut jättää keräämättä. Nää meiltä jäi varmaan viimeksi puuttumaan. Apua! Ei, ja sieltä se tuli se närästyslääke sit ja tappo kuitenkin. Ai. No, nyt olisi 9 lahjaa enää jäljellä. Tämä on myös taas tämä mielenkiintoinen asetelma, että siis oikeasti joulupukin pitäisi jakaa lahjoja, mutta tässä se vie ne lahjat pois. Ja sama asetelma oli tuossa... No niin, ja kuolema. Sama asetelma oli siinä Jetpack-joulussa. Itse kun tässä ei näe mihin hyppää. Tuolla ylhäällä olisi yksi lahja, mutta miten sinne pääsee? Täältä ilmeisesti sit pakko vaan mennä. No. Voi vitsi, tää on kyllä... Siis tää... Alhainen painovoima on jotenkin tosi järsyttävä aspekti tässä. Siellä oli yksi lahja. Ohoho. Ja taas ilmasta tapettu joulupukki. 4 lahjaa jäljellä. Miten se nyt sit menee? Täällä on 2 lahjaa. Missä on loput? Se on nyt sit anyone's guess, että mihin ne 2 on jäänyt jumiin. No niin, ja sieltä tuli kuolema. Tuolla on yksi. Mä näen yhden. Ei, älä putoa nyt uudelleen sinne. Ei! Siis,
Tästä ei voi päästä pois enää. Mulla on tää suojakenttä, mut siis toi joulupukki kuoli nyt tohon niinku metrin päähän tosta toiseksi viimeisestä lahjasta. Erittäin brutaali peli, täytyy sanoa, että nyt kyllä näköjään hiiren osoitinkin on jäänyt tohon koko pelihomman ajaksi. Joo, en tiedä, siellä olisi ollut jotain tollasia muitakin hahmoja, mutta no en tiedä, nyt täytyy kyllä sanoa, että tää oli vähän liian brutaali joulupeli ehkä mun makuun, että toi tasohyppely ei ollut niin kauhean palkitsevaa, ja myöskin toi niin kuin lahjojen etsiminen tolle sokkona oli vähän ärsyttävää. Okei, no mutta se oli semmonen Santa's Christmas Caper. Katsotaan, mitä muuta me löydetään.